Nyt näkyy, joo. Siitä vaan pistetään eteenpäin. Itsestäni muutaman sanan jo sanoinkin, ja jos tuossa oli toi Elsa oli Ranskan spesialisti ja hän oli jopa puoliksi ranskalainen ja näin, niin mä voin sitten itseäni vähän markkeeraa, että mä tiedän Saksan markkinaa, että aika sutjakkaasti puhun saksaa ja sitten on sinne kehittänyt tuommoisen Ratgeber Forum Finland, semmoisen työkalun, mikä sitten antaa mielipiteitä noita, mitä saksalaiset kuluttajat miettii. Ja tuossa sitten, missä sanoinkin, että Valiolla on töissä ollut ja Laktaliksella, Talliksiljalla ja sitten on tehnyt Juustoportille, Leipomoruustenille ja Nutrolille, Halpahallille ja lukuisia muita. Että on tehnyt erikokoisten yritysten ja erikokoisten brändien kanssa töitä, että pystyn samaistumaan niin isoihin brändeihin, mutta on tehnyt tosi pienten ja aloittavien kanssa, että sillä tavalla, että ymmärrän kyllä lähtökohdat, mistä aina lähdetään tekemään, että mitkä on ne resurssit. Oikeastaan ihan sit siihen, niin kun puhutaan siitä niin kun tuotteistamisesta, kun kehitetään niin kun sitä tuotetta, niin mitkä on ne avaintekijät, niin mä sanoisin, että kyllä siinä on just tämä, että minkä markkinan valitsee, minkä kokoinen se markkina, mitkä siellä on kilpailijat, hintataso, se kohderyhmä, miten se markkina kehittyy, trendit ja jälleenmyyjät. Että se on niin kuin ihan semmoinen ensimmäisiä monumentaalisia juttuja, että okei, että kun tuotteistan jotain tuotetta, niin mikä on se mun markkina. Ja tuossa puhuttiin paljon just, että on niin kuin tämä kotimarkkina ja sitten tämä vientimarkkina. Ja Eeva-Liisakin on hyvä näissä antamaan neuvoa ja tietoa, että mistä sitten näistä eri markkinoista saa sitä tietoa, että minkälaista tietoa on jo olemassa valmiina eri markkinoista, niin semmoisen tavallaan kerääminen itselleen, että kun jotain markkinaa miettii, että tonne mun tekisi mieli mennä, niin vähän siitä markkinasta, että on niin kuin ensiarvoisen tärkeää tietää, minkälainen se on. Sitten jokaisella markkinalla on niitä, mä vielä tuosta, että jokaisella markkinalla on vielä sitten, siellä on ne omat kuluttajansa, niin pitää miettiä vielä sitten, että mikä se markkina, että vaikka puhutaan sitten Ranska, Saksa tai Aasia, niin jokaisella markkinalla sitten on vielä ne kuluttajat, niin sitten pitää vielä niitä ymmärtää, että miten ne tänä päivänä, miten he toimii ja mitä he haluaa ja miten sitten se oma tuote, minkä tyyppiseen tuoteaukkoon se tulisi, että minkä niin kuin tarpeen se heiltä niin kuin tyydyttää, niin kaikkea nämä asiat on semmoisia, mitä on hyvä pohtia ja miettiä, että mitä tietoa on olemassa. Ja tuossa puhuttiinkin, että mitä niin kuin kaikkiseltaan, mitä muuta tarvitaan, eli se selkeä semmoinen lupaus, mikä ongelma ollaan kuluttajalle ratkaisemassa ja se konsepti, että miksi se asiakas valitsee sitten tämän teidän tuotteen, että kun sillä on sitten sitä valinnanvaraa joka ikisessä tuotekategoriassa on paljon, niin se niin kuin syy, että miksi se asiakas valitsee sitten tämän teidän tuotteen, että mikä siinä tuotteessa on se kiinnostava elementti, että mistä hän kiinnostuu ja innostuu ja kokee sen itselleen sopivaksi. Tuossa tuli esiin tuo kannattavuus, eli se on kaiken lähtökohta, eli se, että se tuotteen myynti tai palvelu, että se on kannattavaa, niin se on niin kuin se liiketoiminnan ydin. Ja tietysti sitten nämä prosessit ja tuotantokyky, että voitte valmistaa sitä tuotetta laadukkaasti ja toistettavasti, niin se on tärkeä asia, että on hyvä laatu. Ja sitten just, että se brändi ja viestintä, että sen pitää kiinnostaa sitä kohderyhmää. Tuosta välissä voisin sen verran kommentoida, että Suomessahan on hyviä tämmöisiä tuotekehityspartnereita, että esimerkiksi Foodfest on monelle tuttu, mutta sitten on myöskin Savogrow tuolla Oxford, joka on tämmöinen pieni tuotekehityspaikka, ja sitten on tuolla Lahdessa tämmöinen Lahden ammattikorkeakoulun tuotekehityspaikka, ja sitten Seinäjoen ammattikorkeakoululla on oma tämmöinen tuotekehityslaboratorio, että varsinkin ammattikorkeillakin on näitä, ja että siellä voi niin käydä omia tuoteeriä testaamassa ja vähän niin kokeilemassa niillä laitteilla, mitä siellä on käytettävissä. Ja sitten esimerkiksi Foodfest myös tekee rahtitoimituksena niin pieniä eriä, että siellä voi teettääkin sitten. Ja muitakin yksityisiä rahtitoimittajia on paljon, että ettei tarvitse sitten ihan omassa keittiössä yrittää, että täällä kaikki tehdään. Kyllä, ja silloin kun puhutaan tässäkin premium-tuotteesta ja silloin premium-tuotteessa hinta on niin kuin keskiarvoa korkeampi, niin silloin on tosi tärkeää, että se tuote
on hyvin kehitetty, että se tuote on laadukas ja se laatu on tasainen, että se, ettei se sitten ettei se petä sitten sitä odotusarvoa, että on kaikki premium-konsepti, premium-hinta, mutta itsessään sitten tuote on pettymys, niin se on hyvä tosiaan, niin kuin Eva-Liisa sanoi, niin hyvä testata sitä tuotetta ja että se toimii sitten hyvin oikeasti. Mä otin muutaman dian tähän ihan minkälainen on premium-tuote ja palvelu. Mä luulen, että näitä te olette käynyt aika hyvin tänään täällä läpi, mutta ihan jos kertauksena mennään, että minkälainen se on, niin siinä on just se korkea laatu ja suorituskyky, eli siinä käytetään premium-sanaa, niin se on sitten keskimääräistä paremmat materiaalit, komponentit, ja se on parempaa kestävyyttä ja käyttökokemusta, että silloin se on siinä luokassaan sitten, se ei ole sitä keskikastia eikä mikään hinnannäyttötuote, vaan silloin puhutaan premiumista, niin silloin siinä on korkea laatu ja suorituskyky. Ja brändin tulee viestiä sellaista arvostusta, luksusta ja erityistä asiantuntemusta, että myös siinä on sitä premiumia ja se tarkoittaa sitä pakkausta, visuaalista ilmettä ja sitten se markkinointiviestintä, että se kaikki tukee sitä paremman mielikuvaa, että siinä on kaikessa semmoinen, että okei, että kaikki viestii sitä, että hei, tässä on kyse jostain paremmasta, premiumista ja jotka myös sitten perustaa sitä hintaa, että siinä on että okei, että tulee se päähän, että tämä on korkea hintaluokan tuote, koska tämähän on sitä premiumia, jonka mä näen ja aistin kaikessa. Ja korkealaatuinen palvelu- ja asiakaskokemus, eli jos on siellä sitten kahvilaa, matkailuyritystä, niin silloin se tarkoittaa, kun puhutaan premium-palvelusta, niin silloin se on personoitua, räätälöityä palvelua ja semmoista, että siinä on se elämyksellinen ja henkilökohtaisuus mukana. Puhutaan näistä VIP-palveluista ja näin, että silloin siinä on sitä lähdetty hakemaan. Ja sitten on myös se, että se voi olla eksklusiivista, rajallista, että siinä on rajattu saatavuus, että se on pieni erä, joka tehdään tätä eksklusiivista tuotetta nyt saatavilla. Se on myös sellaista, että siinä luodaan sitä premium-mielikuvaa, että sitä ei ehkä jopa riitä kaikille, että se on niin arvokkaasta raaka-aineesta tai niin hienossa prosessissa tehty, että siinä on vaan saatu aikaan tämmöinen limited edition ja sitä ei riitä kaikille, että luodaan vaikka sitä kautta sitä halua sille tuotteelle. Ja tuolla just mä laitoin sitten, mitä elintarvikkeella se voi olla luomusertifikaatti ja harvinaista alkuperää käsityönä valmistettu ja sitten palvelupuolella sitä henkilökohtaisuutta, vippiä ja räätälöityy pakettia. Eli siinä on näitä premium-kriteerejä. Ja jos tuossakin nyt katsoo tätä kavalkaadia, niin näistä näkee jo yhdellä vilauksella tarvii sen visuaalisen ilmeen myötä. Eli tässä on se laatu ja arvo jo heti näissä pakkauksissa, että se on semmoinen, mikä pitää sen pakkauksen tulee viestiä sitä, että minä olen premium ja sen ymmärtää ihan välittömästi, kun asiakas ei ole edes koskenut tuotteeseen, niin hän tietää, että okei, että tämä ei ole maanantai tai alkuviikon tuotteita, vaan tämä on ihan selkeästi sitä premiumia, mitä olen nyt tässä ostamassa. Ja pakkausmateriaalista sen verran, eli mikä on premium pakkausmateriaali, näistä varmaan kävitte keskustelut, mä varmaan kertaan näitä juttuja, mutta semmoinen, mitkä on näitä, niin ollaan laadukkaissa pakkausmateriaaleissa, voi olla painavaa, paksumpaa kartonkia, kovakantisia rasioita, kestävää lasia, metallia, puuta, mikä on tämmöinen, että mitkä on semmoista laadukasta pakkausmateriaalia. Sitten voi olla erikoisviimeistelyä, soft-touch-pinnotetta, mattalaminointia, kiiltävää lakkapintaa, kohokuviointia, kaikkea mitä te tiedätte, että okei, että nämä on sellaisia asioita, mitkä kommunikoi sitä, että tämä on parempaa, tämä on sitä premiumia. Ja sitten on nämä tänä päivänä tosi tärkeä ja varsinkin kun puhutaan Lapin alueen tuotteista ja luonto on tosi lähellä ja vastuullisuus ja puhtaat vedet ja ilmat, niin tämä ekologiset, mutta luksuksen tuntuiset kaikki materiaalit, kierrätyspaperit, biohajoavat premium-materiaalit, niin tosi sellaisia varteen otettavia, mitkä sopii sitten sille
tuotteelle ja koko sille konseptille, että ne viestii niin kuin kaikki sitten sitä samaa, niin nämä on ehkä siellä pakkausmateriaalipuolella hyviä. Ja sitten tuosta rakenteesta, käyttökokemuksesta, niin just tuossa puhuttiin tosi paljon noista lahjapakkauksista. Aivan loistava idea, erilaiset lahjapakkaukset, kokeilupakkaukset, eri niin kuin tämän tyyppiset, että mitkä on sellaisia vähän niin kuin elämyksellisiä, yllätyksellisiä, eli siellä voi sisällä olla painettu viesti, samettista vuorta, kiitoskorttia, onnittelukorttia, mitä ikinä, mutta tämmöinen, niin kuin, että tehdään sellainen, että siinä on myös sitä kokemusta siinä pakkauksessa itsestään ja se, että se pakkauksen käyttö tuntuu myös helpolta ja sellaiselta niin kuin tuntuu, että tämä on jotain eksklusiivista, että mitä se siinä onkaan, että semmoinen tuntuma siitä pakkauksesta, että se koko ajan perustaa sitä, että tämä on hinnaltaan kallis, mutta tämä on sitä premiumia. Kaikki kulkee sit siinä niin kuin konseptissa mukana. Ja tuossa puhuttiin värimaailmasta paljon, ja noin ihan, jos ollaan niin kuin ihan klassisen premiumin äärellä, niin silloin ollaan semmoisessa niin kuin hillityissä, ja tässä on nyt tätä kultaa, hopeaa, kuparia, mutta ollaan myös, että sekin on premiumia, että on aika pelkistettyä, ja on tämmöinen niin kuin skandinaavinen kaunis pelkistäminen, mutta se, että tuollainen premiumikin on, niin kuin, se on valintoja, että se on valintoja, että premium on siinä mielessä, että sen pitää olla semmoinen niin kuin vakuuttava, että ei voi niin kuin kaikkea sit laittaa, että on niin kuin selkiyttä ja kultaa ja kaikkea tavalla, että saatte kiinni siitä, että siitä pitää niin kuin se oma semmoinen selkeä premium-linja valita, mutta jos nyt ihan perinteisiä premium-värejä, niin silloin ollaan siellä musta, valkoinen, syvät jalokivisävyt ja metallivärit, kulta, hopea, kupari on semmoisia, jotka kommunikoi sitä semmoista premiumia, että siitä tulee niin kuin silmälle sellainen mieleen, että tämä on premiumia. Ja sitten tosiaan se yksinkertaisuus, eli 1-2 pääväriä, niin sitten ollaan niin kuin semmoinen, siinä korostetaan sitä arvokkuutta ja mahdollisuuksia tehdä erilaisia foliointeja, jotain kiiltäviä yksityiskohtia, kiiltoja johonkin kohtaan mattaan tai jotain kohokuvioita. Ja nämä on semmoisia keinoja sitten tehdä siitä pakkauksesta sitä premiumin näköistä. Ja tuossa on sitten nämä niin kuin tämmöinen ihan siitä, että minkä tyyppisiä niin kuin minkä tyyppistä typografiaa ja graafisia, niin sitten on myös tällainen ihan minimalistisuus on yksi mahdollisuus, että jätetään riittävästi hengitystilaa, että se viestii myös sitä itsevarmuutta ja semmoista eksklusiivisuutta, että ollaan uskallettu jättää siihen tilaa, eli ollaan semmoisia harkittuja, että se mitä itse on paljon nähnyt on se, että kun on ihana tuote ja siinä on ihan hirveästi kaikkea ihanaa kerrottavaa, niin sitten tulee se, että ei oikein niitä valintoja ei osaa tai ei enää niin kuin uskalleta tehdä, että sitten ympätään vähän kaikki, että se on hyvä miettiä sen pakkauksenkin kanssa, että mikä tässä on ihan niin kuin se koko ydin, mitkä on ne tärkeimmät asiat, mitä me halutaan, että tämä pakkaus kommunikoi ja tuoda siihen niitä tärkeimpiä asioita. Sitten kun se on liikaa täyteen tungettu, niin se on aika semmoinen väsyttävä. Siinä voi tulla sitten se, että se ei enää viesti kauheasti arvokkuutta, tyylikkyyttä, ja sitten se on vähän sellainen, että ei vaan niin kuin, ei niin kuin pysty sitä kaikkea omaksumaan, että sitten antaa sen olla, että kun se on niin täynnä. Et siinä niin kuin, että ennemmin semmoista niin kuin valintoja ja selkiyttä sit siihen pakkaukseen, kun ne laittaa kaikki. Tässä välissä sanon senkin myöskin, että mikä aina tuolla vientimarkkinoillakin ja varmaan kotimaan kaupassakin huomattaa se vaikeus, että kun todellakin tuotteen hinta kertoo, että se on premiumia, mutta sitten tuotteen ulkoinen viesti ei anna sitä samaa käsitystä. Niin siinä mielessä tämä on hyvä nyt, Monika, kiitän sinua suuresti, kun sä vielä näin konkreettisesti nostat esille nämä, että teksteillä ja kuvilla ja vähällä tekstillä ja väreillä ja pintamateriaalilla, niillä voi luoda sitten sitä hinnan arvosta, niin kuin sitä pakkausilmettä. Että ne on ihan nämä kikat, millä sitä tehdään, ja
että tätä kohti voi niin kuin itse pyrkiä, niin sitten se asiakaskaan ei nikottele sitä kovaa hintaa, kun se katsoo, että no totta kai tästä pitää sen verran maksaakin, kun tämä näyttää näin laadukkaalta. Kyllä, koska muuten päähän tulee semmoinen ristiriita, että sulla on sitten niin kuin pakkaus kädessä, joka on hinnoiteltu premiumiin, koska se tuote siellä sisällä on arvokkaista raaka-aineista ja tehty huolella ja vastuullisesti, mutta jos se pakkaus ei kommunikoi sitä hintaa, niin sitten tulee just sen ostajan päähän tulee hirmuinen ristiriita, että se ei oikein niin kuin, se ei ymmärrä sitä, niin se on vaan just tämä, että se tajuaa, että just niin kuin sanoit Eeva-Liisa, että totta kai, että kun silloin se kädessä ja se katsoo sitä hintalappua, niin silleen, että selkeähän tämä on, että tämä on eksklusiivinen premium-tuote. Tästä pitää maksaa se hinta. Me ei koskaan lakata tätä korostamasta, tätä pakkauksen merkitystä ja siihen, jos raskii satsata ihan semmoisen osaajan suunnittelijaksi, on erittäin maksaa takaisin, koska kerron teille traagisen tosielämän esimerkin pari vuoden takaa. Meillä oli yhteistyökumppani järjesti Pariisiin tämmöisen Suomi-viikon yhteen herkkukauppaan. Ja tarjosimme herkkukauppaan 18 tuotetta Suomesta, niin arvatkaapa montako tuotetta tämä herkkukauppa hyväksyi siihen Suomi-viikkoon? 1. Ja kaikki muut tuotteet, niiden ulkoasu ei täyttänyt tämän ranskalaisen herkkukaupan vaatimustasoa. Niin meillä on siinä tavallaan, niin kuin se on sitä vaan, kun mekin ollaan ehkä maailmallekin menossa, ollaan vielä aika lailla niin lähtötilanteessa, että meillä ei, jos verrataan vaikka Ruotsiin tai Viroon tai näin, niin heillä on hyvin pitkä kansainvälinen kokemus. He on niin kuin tottunut toimimaan siinä markkinakilpailussa, mutta me olemme täältä Suomesta aika vastikään lähdössä vasta, niin meillä on vielä sitä sellaista oppimista tässä. No voitko avata, mitkä tekijät siinä pakkauksessa oli? No ne oli varmaan just näitä, mitä tässäkin nyt tuli esille, että pakkaukset ei vaan niin kuin ollut riittävän laadukkaita siihen kaupan tavallaan miljööseen, että se olisivat niin kuin, kun aina kauppakin katsoo, että tuoko se tuote, mikä on kaupassa myynnissä, niin vastaako se sitä kaupan vaatimustasoa ja tyyliä, että luoko se myöskin kaupalle niin kuin lisäarvoa, niin että kauppa on hyvin kriittinen siinä sitten, että jos he katsovat, että tuote on sellainen, että siitä tulee heille enemmän tämmöistä niin kuin badvilliä, niin eihän he ota sitten semmoista. Mutta tämä oli meille hyvä oppimiskokemus suomalaisina, että kyllä. Ja tärkeä, ehdottomasti niin kuin tärkeä. Ja tänä päivänä on, niin kuin, mä sanon, että aina on hyvä mennä ja jalkautua niin kuin messuille, että mä olen ehdottomasti niin kuin messujen ja tapahtumien kannattaja, koska siellä tavataan ja kohdataan ja käydään hyviä keskusteluja, omin silmin nähdään asioita, mutta myös tänä päivänä ihan niin kuin netistä jo pystyy aika laajalti katsomaan sitä oman tuotekategorian, niin kuin kilpailijoiden tuotteita, että minkä tyyppinen oma tuote on, minkälaisia niin kuin siinä hintakategoriassa, niin pystyy niin kuin ihan sitä kauttakin vähän benchmarkkia hakemaan, että minkälainen se on ja menemään niin kuin toisille markkinoille, että sitä kannattaa niin kuin tehdä ja sitten kun semmoista pakkausta on briefaamassa sitten suunnittelijalle, niin näyttää ihan referenssikuvia, että hei, että tämä on se, että tässä on mun tuote, siinä on niin kuin avaintekijät on nämä ja minä haluan, että se kommunikoi tällaisia arvoja tälle ostajalle ja tässä on mulla tällaisia benchmark-kuvia, mitkä on ne kilpailijoiden tuotteet, niin ehkä sitten sillä suunnittelijallekin niin kuin avuksi, että okei, että saa kiinni siitä suunnittelusta, että tämmöistä haetaan. Tähän vielä sen sanoisin myöskin, että jos nyt spekuloidaan ajatuksella, että vaikka ensi vuonna olisi tämmöinen meidän jatkoprojekti jollakin lailla, niin sinnehän me voitaisiin liittää, että mentäisiin Pariisiin ensi lokakuussa, kun on Sial-messut. Niin lähdettäisiin vaan niin matkalle Pariisiin. Ja jos meillä olisi vaikka toi eräs EL-niminen nuori nainen siellä mukana, niin hän veisi meitä pitkin Pariisia, käytäisiin kosmetiikkamyymälät ja kahvilat ja herkkukaupat ja Sial-messuilla katsomassa, koska messut on siitä hyviä, niin kuin Monika, kiitos kun nostit, että siellä esittelee näyttelijäasettajat sen parhaimman, mitä heillä on markkinoille tuoda. Eli siellä näkyy kaikkein uusimmat pakkaukset, kaikkein uusimmat uudet tuoteuuntuudet, aivan kaikki, mitä on niin kuin kärki tässä bisneksessä. Niin vaikka se oma tuote olisi vain kotimaan kaupassa, eikä vielä vientiin ajateltuna, mutta sieltä maailmalta saisi ne hyvät ideat, kuinka sinne kotimaahankin sen tuotteen kehittää. Kyllä. Että tämmöinenkin tutustumismatka, niin kyllä hintansa haukkuu. Ihan varmasti on että en ole itse ollut yhdelläkään, olen käynyt Sialit ja Anukat ja monenlaiset messut ja en ole kyllä koskaan tullut
tullut takaisin niin kuin reppu tyhjempänä, kun olen lähtenyt. Että kyllä on aina repussa ollut tuoteidea ja kontakteja ja että aina on ollut hyviä matkoja, että voin vaan suositella, että jos aika antaa periksi ja näin, niin sinne maailmalle katselemaan. Sitten tuosta markkinointiviestinnästä, niin se mitä tuossa olikin, eli tarvii sitä, että kun pieni toimija, niin sitä parempi on rakentaa semmoinen kiinnostava, selkeä oma tarina. Et siinä saa sitä sellaista, saatte hirveän hyvin sitä omaa intohimoanne asiaan, sitä alueellisuutta, ammattitaitoanne siihen tarinan kautta, että mistä tässä on kysymys, miksi te tätä teette, miksi te haluatte näistä raaka-aineista tehdä näitä tuotteita, miksi ne on niin hyviä. Niin tämä on niinku semmoinen, että mikä niinku ihan kaikesta teidän kommunikaatiossa, mitä on, niin kannattaa niinku sitä tuoda esiin. Että se on niinku semmoinen, että siinä voittaa niitä isoja jättimammutteja, jotka sitten joutuu niinku pienentämään itseään. Että teidän kohdalla se on niinku totta, että olette kehittänyt tuotteen ja mistä se on lähtenyt ja mihin te uskotte ja mitkä raaka-aineet ja miten te valmistatte, miten te rakastatte sitä teidän tuotetta, niin se on niinku semmoinen, mitä kannattaa tuoda esiin. Sitten erityisesti mikä on sitten Lapin premium-tuotteet ja palvelut, niin sitten mä oikein pohdin sitä, päästin mieleeni täällä Espoon perukoilla Lapin ja ajattelin, että no mikä se on sitten, että sitten sieltä tulevat tuotteet, niin miten ne menestyy maailmalla, niin mä tein tuommoisen pienen listan tuohon, niin jos nappaa Eeva-Liisa sen seuraavan. Eli siellä on tosiaan tämä tarina. Jokaisella menestystuotteella on semmoinen selkeä ja tunteita herättävä tarina. Että siellä on saunassa syntynyttä viskiä ja revontulien maa ja arktinen kaura. Eli kyllä mä sanoisin, että se ei tuollaista Lappia, niin ei sitä ole missään muualla. Että se on niin iso arvo olemassa, että on semmoisesta paikasta, joka on niin ainutlaatuinen ja uniikki, että sitä jos jotain, niin kannattaa tarinallistaa ja tuoda siihen semmoista eksoottista ja semmoista pientä mystisyyttä, että se on jotain sellaista ainutlaatuista, että se on ihan selkeä semmoinen, että sitä ei kukaan voi omia muuta kuin sitten ne siellä alueelliset yritykset. Sitten nämä raaka-aineet, jotka on aivan ainutlaatuisia, just marjat, yrtit, kaura, pohjoisen vesi, ilma tuli mainittua tuolla, eli ne on sitä erottautumista ja premium-hintaa, että joskus me ollaan niin lähellä näitä hienoja asioita, että niitä ei oikein tarpeeksi alleviivata ja niin kuin rintarottingilla tuoda esiin, että ne on meille niin selviä, että me ollaan silleen, että no Herra Jumala, että on niin hienoja marjoja ja yrttejä ja aivan upea luonto, mutta näin ei ole niin kuin kaikkialla ja se on sellaista myös mielikuvallista, mistä ollaan valmiita maksamaan ja mitkä on sitä muualle maailmaa sitä premiumia, on tämmöisiä raaka-aineita ja tämmöisiä puhdasta ilmaa ja vettä. Sitten Pakko kysyä, että onko semmoinen markkinointislogan jo olemassa kuin premiumia jo luonnostaan? Nyt en tiedä, kuule, en sillä mutta jos ei Eeva-Liisa ole, niin nyt äkkiä rekisteröimään sille, että Lapland sille premiumia luonnostaan. Siinä on niin. Se luonto tulee kanssa. Niin, se olisi hyvä. Pitäisikö tuommoinen vetää sitä teidän sloganiksi? On, ja sitähän se on sillä tavalla, että se on jo niissä hienoissa raaka-aineissa ja siinä valmistustavassa ja luotettavuudessa ja kaikessa, niin se on jo sitä premiumia. Tämä on kaikki se teille johonkin maininnaksi, niin ruvetaan rakentamaan se ympärille. Pannaanko se jatkohankkeen nimeksi? Mukana. Joo. Sitten tosiaan mistä puhuttiin, niin tämä, että brändäys, visuaalisuus, niin voi olla sitä minimalistista skandinaavista designia, mikä on niin sillä on semmoinen oma vetovoimansa ja silloin sitä puhtautta pystyy myös sen kautta kommunikoimaan. Ja sitten nuo kansainväliset trendit, mitkä on, niin ne on ihan ehdottomasti Lapin puolella, että siellä on luonnollisuutta, vastuullisuutta, elämyksellisyyttä ja kestävää matkailua, niin ne tukee sitä mitä siellä alueella jo on. Eli siinä on hyvää pohjaa.
Ja sitten tosiaan niin kuin nämä asioita korostamalla, jotka ei ole niin kuin helposti kopioitavissa ja on ainutlaatuisia, eli nuo isot yhtiöt jossain muualla päin maailmaa, niin on hirveän vaikea tällaisia asioita sitten väittää, että siellä on tosiaan ne arktisuutta, puhtautta, eksoottisuutta, luontoa, yöttömät yöt, miten aivan niin kuin mieletöntä semmoista niin kuin maailmalla, että vau, että voiko tällaisia olla. Upeat revontulet, lumi, ainutlaatuisuus, valmistustavat, miten tehdään tosi laadukkaasti ja niin kuin sitoutuneesti. Vesi on puhdasta, sitten vähän tällainen mystisyys hyvällä tavalla, että semmoinen, että okei, että tämä on niin ainutlaatuista luontoa, eli siinä on jotain mystiikkaa ja siinä on jo jotain sellaista, että tämä on niin jännittävää ja mystistä, että tässä on pientä premiumia ja sitä myötä pystyy kehittämään tarinoita, kestävää matkailua, elämyksiä ja ilmastoa, että tässä mä näkisin, että nämä on sellaisia asioita, mitä kannattaa näissä omien tuotteiden niin kuin markkinoinnissa ja näin niin korostaa tällaisia asioita. Sitten noita keinoja markkinointiin mä listasin ihan vähän siihen, että mitä niin kuin pienyrittäjän keinoja on sitten markkinoida itseään, niin sitten jos Eeva-Liisa vaan nakkaat siitä eteenpäin, niin tuossa olikin puhe, eli tuo some pitää hoitaa kuntoon, että kyllä ne ensiarvoisen tärkeät on ne hyvät omat nettisivut, että siellä on hyvät, kauniit kuvat, siellä on hyvät tuotetiedot, riittävät tuotetiedot, siellä on tuotteiden hinnat, siellä on mistä tuotteista voi kysyä lisää, siellä on käyttövinkkejä, eli se on semmoinen ajatuksellisesti mietitte, että kun se sitten jotain kautta saatte houkuteltua sen ihmisen sinne nettisivuille ja hän sitten niin kuin kiinnostuu jostain tuotteesta, niin hän oikeasti pääsee siihen tuotteeseen niin kuin sisälle, että mistä on kysymys ja innostuu sitten siitä ja mahdollisesti just tämä tilaus, että mistä hän voi sitten sitä tilata sitä tuotetta itselleen. Ja videot on tänä päivänä tosi hyviä, eli niissä niin kuin pystyy herättämään sitä tarinaa, tunnetta esiin, eli on sitä liikkuvaa kuvaa, että miten tuotetta valmistetaan, minkälaisesta luonnosta, minkälaisesta marjasta, miten tavallaan, että mikä siinä, enkä tarkoita mitään tuotantovideoita, vaan ihan semmoisia niin kuin fiilisvideoita, että okei, että tässä on nyt sitä, niin kuin, että mistä tämä tuote tulee, että siinä teillä on niin kuin luontopuolellanne siinä tekemässä semmoisia, mitkä oikeasti pistää niin kuin kylmät väreet, kun katsoo, että että ihanaa, että voiko tämmöistä tuotetta, mistä tätä voi nyt tilata enemmän ja enemmän. Sitten ne kieliversiot, eli se, että siellä on riittävän mitä te ajattelette, että minkä kielisiä ihmisiä teillä sinne tulee, niin sitten, että sieltä löytyy heidän kielellään myös sitten ne tuotetiedot ja esittelyt ja tarinat, eli se, että on sitten, että ei se lopu sitten siihen, että siellä ollaan ja siellä on sitten vaan meidän äidinkielellä. Ja huomioikaa tämä, että sitä paljon käytetään nykyään niin kuin mobiilisti noita nettisivuja, mutta se on ihan lähtökohtaisesti jo kaikilla noin nettisivun tekijöillä ihan mielessä, eli on niin kuin tämä desktop ja mobiili, että molempia sitten kaikki toimii hyvin ja on kiva käyttää. Ja sitten tosiaan se tilaus, varaus, mahdollisuus ja mistä tuotteesta saa lisätietoja, mistä hän kysyy lisää tai näin, niin kaikki tämmöiset, että huomioikaa ne. Löytyy sieltä. Ja kyllä se kylmä fakta on, että jos missä ikinä on Suomessa tai varsinkin ulkomailla, niin jos ei ole siellä netissä itsestään jalanjälkeä, että siellä ei ole olemassa, niin käytännössä ei ole olemassa. Että kyllä se sitten jää vähän olla jonkun purkin tai esitteen kanssa ja siitä ei löydy mistään mitään lisätietoa, niin kyllä se on sitten aika huono juttu, mutta teillä oli kaikilla kyllä ihan hyvät nettisivut ja tuossa saittekin niin kuin Elsalta paljon ihan tosi konkreettisia hyviä vinkkejä, että mitä sinne voi niin kuin miettiä ja mitä tehdä, niin ne oli mun mielestä tosi hyviä vinkkejä. Ja sitten toi messuista puhuttiin ja sitten tämä, jos sitten vienti ajattelee ja sitä myyntiä, niin sitten kun sinne maailmalle menee ja jos siellä ajattelee sitten tekevänsä myyntityötä, niin on hyvä miettiä, että on hyvät myyntimateriaalit matkassa, että itsellä on sitten niin kuin sellaista materiaalia, mitä esittää sitten tuotteesta sillä kielellä,
millä tämä myyntitapahtuma pitää tehdä. Ja tässäkin on sitten mahdollisuuksia. Tuolla nostettiin tuo yhteistyö, mikä on kaiken kaikkiaan hyvä asia monessa tekemisessä, mutta myös sit se, että jos ei itse ole sitä myyntiresurssia tai ei ole kauhean myynnillinen ihminen, niin sitten myös tämmöisiä myyntiresursseja varmasti voi niin kuin jopa yhdessä harkita, että okei, että on niin kuin sitten vientimyyntiä ja näin. Ja näistä varmaan Eeva-Liisa tietää tämmöisistä niin kuin myyntiresursseistakin mahdollisuuksista enemmän. Ja sitten toi verkostoituminen, että se on tosi tärkeää tuossa, että verkostoidutte siellä omalla alueella, ja tuossa oli tosi hyviä nämä ajatukset, nämä hotelliketjut ja kaikki nämä matkailuyrittäjät ja näin, että ne on tosi isoja juttuja, kun teille tulee sitä sinne jo sitä matkailijaa, niin siinä, että saa siellä hyvässä hetkessä, kun ihmiset on hyvällä fiiliksellä, lomalla, ne pääsee kokeilemaan upeita tuotteita, ihastumaan niihin tuotteisiin, huolehtii, että niitä on vähän matkaa ostettavaksi lahjaksi. Kysyy tämä hyvä, mikä Elsa sanoi, että onko muita lahjaostoksia, niin ostavat vielä sitten tuliaisiksi niitä. Ja sitten muistakaa, että sitten kun ne on niiden tuotteiden kanssa siellä kotimaassa, niin niitä on helppo suositella niitä tuotteita ja sitten löytää myös paikka, missä niitä voi tilata sitten uudelleen. Se on älyttömän hyvä semmoinen kustannustehokas keino kertoa omista tuotteistaan, niin tämä yhteistyö näiden matkailualan yrittäjien ja hotellien kanssa. Tuossa oli Monika kanssa hyvin poimit tuon, että kun tunnetilaa, että ihminen monesti on lomalla tai muuten vapautuneessa ja uusille vaikutuksille alttiissa tilassa silloin, kun matkustaa hotellissa ja näin, ellei ole sitten kiireinen bisnesmatkustaja. Mutta täytyy sanoa, että esimerkiksi muistan just jostakin Ranskan noilta vientimatkoilta, niin semmoisen putiikkihotellin siitä aika lailla oopperan vieressä. Se hotellinkin nimi oli niin kuin Hotel Opera. Ja vieläkin muistan, että minkälaiset kosmetiikkaputkilot oli siellä huoneessa niin kuin tarjolla. Ne oli aivan uskomattoman ihanat. Niin muistan ne vieläkin ja muistan tuoksunkin, mikä niissä oli. Että kyllä ne vaan jää mieleen. Ja hotellissahan voisi hyvin olla just semmoista pientä ruokaankin liittyvää lahjaa. On. Ja sitten pientä ihanaa huoneessa. Joo. Hotellissakin just, että nämä esimerkiksi just Lapland Hotels ja kaikki nämä, että siellä että voiko siellä huoneessa olla joku pieni semmoinen kokeilupakkaus ja tämmöisiä, että ihan varmasti voi olla, että tekee heidänkin siihen omaan tuotekonseptiinsa hyvää, että sopii siihen, ei ole kaukaa haettu, että okei, tämä ei millään lailla sovi meidän konseptiin, niin se voisi olla lisäarvo, että okei, että tässä on meidän alueelta sinulle hemmottelutuotteita, nauti lomastasi, nauti olostasi, niin siinä on ihan varmasti hyvä paikka. Oli Elsalta oikein mun mielestä hyvä, kun se nosti sen esiin. Siinähän voisi yrittää jonkun ketjun kanssa tehdä vaikka pienen markkinointikampanjan, että sanoisi, että minä vastaan itse tuotteiden hinnasta, että jos saan teille huoneisiin vaikka kuukaudeksi tämmöisen pienen näytteen. Kyllä. Että se voi olla se tapa, jolla se asiakas löydetään ja sitten se tekee lisämyyntiä, kun hän kokeilee ja haluaa tilata lisää sitten sitä. Kyllä, on. Ja kun ei kenellekään kuitenkaan tuollaiselle hotelli- tai majoitusalayritykselle, niin ne ei noin lähtökohtaisesti, ne ei voi, kun tuote on hyvä, tuote on premium ja siitä on tehty sitten vaikka kivan näköinen kokeilupakkaus, niin se ei kenenkään omaa sitä brändiä, se ei ollenkaan huononna, vaan se tekee vaan sitä semmoista, että okei, että siinä on sitä elämyksellisyyttä, että okei, että nämä on näin fiksuja täällä, että tänne me tultiin tänne Lappiin majoittumaan, on syöty hyvin ja voitteko kuvitella, että meillä oli siellä huoneessa tällaisia me saatiin kokeilla tämmöisiä upeita tuotteita. Että siinä on kyllä ihan varmasti semmoista alueellista yhteistyötä siinä kohtaa, että kannattaa tehdä, lähteä miettimään. Ja vielä senkin sanon, että hotellikin on nykyisin niin kustannustehokkaita, tai hinta on hilattu ihan huippuunsa, mutta palvelulaatu alas, niin alas kuin se voidaan laskea ilman, että asiakas kävelee jo ulos. Niin se, että hotellikin voisi olla kiinnostunut semmoista yhteistyötarjouksesta, että haluaisitteko tämmöisen pienen eksklusiivisen lisän siihen asiakaskokemukseen, että jos meidän firma sponsoroisi nyt vaikka kuukaudeksi teille tämmöiset näytetuotteet. Ja niissä on QR-koodit ja jokainen sitten tilaa sieltä ihan itsekin sitä tuotetta, kun pääsee kokemaan. Kyllä, on. Mä sanon, että mun mielestä siinä olisi, ja ainakin mä olen tosi vakuuttunut tästä
Lapland Hotels-ketjusta, mikä löytyy ainakin Tampereelta ja Helsingistä, ja se on niin sitä, niin kuin, ja on ollut sekä Helsingissä ja Tampereella, niin aamupalalla, niin mä sanon, että siellä on varmaan 60% on ulkomaalaisia ihmisiä, jotka on siellä. Että ne on just sitä, jotka sitten on ja lähtevät sitten kotimaahansa ja näin, että siinä on hyvä, niin kuin, että ne tulevat jo niin kuin siihen konseptiin. Niin kuin, siitä kannattaa kyllä keskustella. Hyvä. No sitten ihan lopuksi tämmöinen muistilista vaan, niin sitten mitä tässä on käyty läpi, eli se tuoteidea, mitä on myymässä kenelle ja mihin markkinaan ja miksi sinne on menossa ja miten niistä kilpailijoista eroaa ja sitten sitä arviota, minkä tyyppistä kokoluokkaa tavoittelee, mikä se volyymi on sen tuotteen idea ja markkinan pohjalta. Ja tässä nyt kun puhutaan premiumista, niin silloin ei olla niin kuin volyymibisneksessä, vaan silloin ollaan arvobisneksessä, että silloin tehdään niin kuin hienoja tuotteita käsityönä huolella kalliista raaka-aineista ja myydään ne sitten vielä hyväkatteiseen hintaan, kun niistä kerrotaan ja pakataan houkuttelevasti, niin ne on sitten kannattavia. Ja sitten tuossa tuotannosta, että voidaanko valmistaa, vaatiiko se investointeja, että sitä arvioi suuruudesta. Ja tuossa Eeva-Liisa toikin, että on näitä myös paikkoja sitten valmistuttaa ja kokeilla, että sitä puoltakin sitten apuja löytyy. Ja markkinoinnista, että mikä se kohderyhmä on, että mistä se oma kohderyhmä löytyy, että mitä siinä tuotteessa korostaa, että ketkä siitä olisivat sitten kiinnostuneita ja miksi, että minkälainen se kohderyhmä on, ja se hyvin paljon sitten määrittää myös sitä, että missä sitten tuotteesta myös voi kertoa, että minkälaisia kohderyhmiä valitsee. Sitten just se oma brändi, mä en tiedä, oletteko te täällä Eeva-Liisa puhunut tuosta private labelista minkään ihan verran. viimeinen, mutta saat sanoa, mitä sulla on siitä ajatuksia. Joo, että tuosta private labelistakin se, että tuollahan on niin kuin, varsinkin Keski-Euroopassa, niin siellä on niin kuin useat eri ketjut, niin niillä on erilaisia, eri levelisiä sitten jo noita private labeleitäkin, että siinäkin on ihan sellainen mahdollisuus sitten niin kuin sen oman tuotteen kanssa mennä jonkun hyvän ketjun premium private labelin tuotesarjaan, että siinä on myös semmoinen niin kuin mahdollisuus, että ainakin tiedän, että Suvi ry:llä on ollut tähän private labeliin liittyen koulutuksiakin. Että se on myös ihan mahdollisuutta. Ja sitten tosiaan toi kannattavuus, mikä tuossa on ollutkin esillä, että se tuote on, että se kattaa sitten niitä kustannuksia, mitä siitä syntyy. Että se on niin kuin, että premiumin pitää olla hyväkatteista kauppaa. Ja tässä on tämmöinen pieni kaavio vaan mietittäväksi, että missä kohtaa te olette niin kuin nyt, että mikä on sellainen, mikä teitä mietityttää ja mikä olisi sitten niin kuin semmoinen seuraava steppi, mihin olette menossa, että mietittekö te markkinaselvityksiä, oletteko te siinä niin kuin tuotetta pohtimassa, pakkausta, niin vähän semmoinen, että missä vaiheessa polkua olette menossa. Tuosta muuten sen sanon, että ajatelkaapa, jos te olittekin tuolla tilanteessa jo vaikka 10 lanseeraus, että te olisitte jo niin kuin 10 menossa ja teillä olisi jäänyt tuolta väliltä aika monta vaihetta vähän niin kuin miettimättä. Niin sekin voi olla todellista jossakin tapauksessa, että on tullut vastaan niitäkin, että yrittäjällä on tosiaan tuote on olemassa jo ja on sillä jo pakkaus ja asiatkin on tehty, mutta monta välivaihetta on tavallaan jäänyt miettimättä ja sitten se on pikkusen semmoista niin kuin hakuammuntaa, että osuuko se tuote maaliin, kun se on vähän niin kuin tehty se tuote ja sitten ei ole noita välivaiheita tuuma. On. Ja se, jos ajattelee säästävänsä monasti, miksi ne jää pois, niin on semmoinen, että on vähän niin kuin kiire tai on olettamuksia tai että tämä on niin kuin hintavaa ja näin, niin se on sitten monasti, että sit siellä lanseerauksessa maksaa sitä hintaa, kun on vähän niin kuin turhaa harpponut eteenpäin, että kyllä tässä vaan niin kuin jotkut jutut on semmoista työpöytätyöskentelyä, tutkimista, tiedonhakua, laskemista,
arviointia, että se vaan niin kuin sitten, että se lanseeraus onnistuu mahdollisimman hyvin, kun sitä on tehnyt. Et toki pitää liikkua ja tehdä ja kokeilla ja ketterästi ja pilotoida, mutta kehotan kyllä kanssa niin kuin miettimään vähän silleen niin kuin laatikko kerrallaan, että ainakin, että onko mulla tästä nyt itsellä selkeä ymmärrys ja näkemys ja onko jotain semmoista, mitä mä en tiedä, mitä mun pitää selvittää ja vähän sitten, että no mistäköhän mä sitä voisin sitten selvittää, että kyllä se luo semmoisen varmuuden sinne sitten koko lanseeraukseen. Teillä on, kuulkaa, tässä lappilaisena yrittäjänä semmoinen etu, että kun teille tulee ne asiakkaat tänne, niin teillä on niin siitä suoraan, että ne on täällä. Ja te saatte kuulla ne mielipiteet tässä ja kuulkaa, te hakkaatte menneen tullen tuollakin, kun miettii itäsuomalaisiakin firmoja, niin nyt kun heillä on edes niitä venäläisiäkään siellä, niin eihän he tiedä yhtikäs mitään siitä, että mitä ne asiakkaat niin haluaa, ellei sitten tee itse jotain markkinakyselyä tai messuille lähde testauttamaan Saksaan tuotettaan aidoilla kuluttajilla, että kyllä teillä on aikamoinen kilpailuetu, kun te niin kuin joka päivä saattaa parhaimmillaan niin kuin jossakin matkailun tilanne on tällä hetkellä hyvä. Niin on, ja tänne on tulossa se kasvuodotus. On. Täytyy aina muistaa se, että se on hyvin vaihtelevaa. Vaihtelevaa on paikoittain. Ja se on kuitenkin varmaan tällä hetkellä se Suomen kasvualue on se Lapin matkailun niin kuin nousu. Näin mun mielestä ainakin yhtenä aamuna Timo Lappi Marasta oli aamu-uutisissa kertomassa, että se on kuitenkin semmoinen positiivinen pilkahdus tässä kaikessa, että kun ei niin kuin kokonaisuudessaan on vähän haastavaa, mutta Lapin matkailu on kuitenkin ihan hyvässä niin kuin kasvuvaiheessa. Ainoa on vaan, että miten sitä tietoa systemaattisesti sitten saisi niiltä turisteilta niin kuin kerättyä, että teillä on siitä varmaan omiakin keinoja tiedossa, että ketkä on niitä semmoisia portinvartijoita, jotka on jatkuvasti vaikka turistien makumieltymysten kanssa tekemisissä tai jossakin tilanteissa, että onko ne jotkut retkijärjestäjät tai jotkut, että saisi sitä palautetta kuulla, että tekin pääsette sen tiedon äärelle. Mehän käymme jatkuvasti Jounin kaupalla. Käydäänkö me 10 kertaa vuodessa? Mä käyn kanssa. Niin sieltä saatte kuulla. Niin me esittelemme tuotteita ja myymme siinä. No nyt Joo, siinä on se teidän paikka. Joo, kyllä. Pitäkää tuosta kynsihampain kiinni, että te saatte siinä sitä palautetta. Ja ottakaa vaikka, että olette useamminkin siellä. On. Ja sitten, ja tässä, kyllä se on niin kuin he haluavat meidät sinne. Joo, se on heillä just. Jakakaa voimavarat yksi kerrallaan ja kerää kaikille tietoa. On. Ja sitten kun puhuttiin tuossa tuon sosiaalisen median tekemisestä ja niiden nuorten opiskelijoiden hyödyntämisestä, niin mä sanoisin, että tässä on ehkä toinen semmoinen, mihin varmasti niin kuin voi olla niin kuin auttavia tahoja taas kouluissa, että jos jotain, että hei, että me haluttaisiin tehdä tämmöinen kysely, toteuttaa, niin siinä olisi, että suunnitelkaa tämmöinen kysely ja toteuttakaa, niin siellä on varmasti sit myös opinnäytetyöntekijä ja näin, että voisi sillä lailla, mutta tietty tarvii sitten sen kumppanin, että kenen kanssa sitä voi, että mikä matkailualan yrittäjä se siellä sitten on ja näin, mutta että siinäkin voisi olla semmoinen, että vaikka sitten ihan haastattelemaan jonkun, että hei, että meitä tämän tyyppiset niin kuin ihmiset, tämän maan ihmiset kiinnostaisi ja me haluttaisiin heitä haastatella ja näin, niin siinä on niiden opiskelijoiden niin kuin vaan hyödyntäminen siihen, mutta niin kuin Eva-Liisa sanoi, että kun ne on jo siellä, että teillä on semmoinen kiitollinen tilanne, että niitä ihmisiä ulkomailta tulevat sinne, niin että se vaan, että saa sen tiedon heiltä. Mehän joskus tehtiin tuolla Laureassa jo muutama vuosi sitten Helsingissä, niin kun siellä on aivan varmaan yli puolet opiskelijoista on niin kuin maailmalta tulleita opiskelijoita, niin me tehtiin heille semmoinen tuotetestausympäristö, että tuotiin just pienten yrittäjien tuotteita sinne maistettavaksi, ja sitten nämä opiskelijat, nälkäiset opiskelijat tulivat ja söivät. Ja sitten he niin kuin antoivat palautetta niistä, ja tästä tulee vaan mieleen, että heitähän voisi valjastaa semmoiseenkin, että he siinä somettaisivat sitten, että he niin kuin kokemuksia siinä, kun he maistelee, kiinalainen nuori maistaa jotain, niin minkälaisia elämyksiä se herättää, ja he tekisivät kivaa somemateriaalia. Siinä samassa olisi jotain semmoista ympäristöä, mistä voi kivasti niin kuin tehdä hyvää taustaa jotain. Niin, että kyllä niitä ideoita piisaa. On. Ja niillekin voi heittää ihan tämmöisen, että tällaisesta me niin kuin harkitaan tämmöisestä kuluttajaryhmästä ja mielellämme nähtäisiin vaikka, että
näillä olisi luontaista kiinnostusta meidän tyyppiseen tuotteistoon, mutta haluttaisiin vähän lisää tietää, että mitä ne miettii meidän pakkauksesta, kun näyttää pakkausta ja mitä ne toivoo eri makuja ja mihin ne vertaa tätä tuotetta ja näin, niin semmoinen, että antaa niillekin, että tehkää tämmöinen tutkimus ja toteuttakaa ja loppuraportti, niin siellä on varmaan lopputyöntekijöitä. Kysyttiin heiltä, että missä te kun oma kotimaan myyntikanavat he tietää hyvin, niin että missä tätä tuotetta haluaisi niin siellä vaikka Tokiossa saada ostettua. Just. Niin he saattoi sanoa, että hei, että tämä pitäisi olla siellä ja siellä. Kyllä, niin on. Tulee sieltä ihan oikean kuluttajan suusta. On. Ja ne on sitten sellaisia, mitkä kääntyy myös sitten niihin myyntimateriaaleiksi. Sitten kun on tällaista tietoa niin kuin niiltä kuluttajilta, että kuluttajat ovat sanoneet, niin sitten ne kääntyy niihin myyntimateriaaleihin. Sitten kun sitä menee sinne markkinalle myymään, niin sitten että me tiedetään, että me ollaan tutkittu tätä niin kuin kuluttajia ja teidän maasta kuluttajat ovat sanoneet, että tämä tuote olisi hyvä olla saatavissa täältä, niin siinä on sitten myös semmoista, niin kuin, että okei, että tässä on niin kuin valveutunut myyjä, että hänellä on hyvä tuote, hän on miettinyt, miksi se sopisi näille, ja hän on myös ottanut selvää, mistä sitä haluttaisiin ostaa. Että siinä on niin kuin monta, että siitä saa sitä tietoa siihen tuotteeseen, markkinointiin, kehittämiseen, mutta sitten saa myös semmoista hyviä argumentteja siihen myyntitilanteeseen. Hyvä.